No niin, tervetuloa tässä videossa menemme hylättyyn K-kauppaan, kyllä. Mikä oli? Pääseekö sit? Tästä on ennen päässyt. Ja tosta Ventistäkin on vissiin ennen päässyt. No kuka vittu nyt lähtee tosta kiipeä? Kesällä tosta Minä mennään. Niin tää on muutettu jo kertaalleen. Joo, se on siitä niitä tiilettä on siinä lattialla vittu. Tässä jossakin kohtaa. Joo, tossa on noin vitun rautanauhat varannoinut tossa. Noin. Missä tossa? Mikähän vittu tää kenttä edes on? Tällainen. Tänne, tässä on tää vitun johto. Joo, mä tässä käyn nyt. Joo. Mä en tiedä. Mihin kaikkiaan mä haluan laskea? Ei tässä kannata oikeastaan yhtään mihinkään Se on minne mä koskettaa. haluan laskea. No sulla on kengät onneksi jalassa. Niin mut tiedätkö se tunnistaa? Niin, voi mitään syödä siihen. Naula on pystyssä, niin kaikki pitäis olla hyvin. Pitäis tähän opet pistää. Tää on kyllä vitu huono ilma. Mä tunnistan sen heti. Joo, no Jaakko sanoi, että se tuli pari päivää keuhkoista, kun se oli käynyt täällä. No varmasti. Tässä on. Tästä ne lähtee kuule. QX. Jake. Mutta koska Jake ei ollut paikalla, niin pistetään Tonttu. Mitä? Tää on niin saatanan kärryttynyt tosta jutusta. Tossa on, jos joku nyt tulee katsomaan, niin siitä nyt näkee tutkittavaa. Ehkä se on. Tässä on tää on ehkä niinku kaikista mielenkiintoisempi. Niin tää on se vitun sellainen. Ei tätä ei oo paskattu tää uuden vielä. Heitäkin mun kiven tohon. Noitahan on tää. Eipä osasta ja kaikki. Täällä olisi joku vitun siivous. Joo. Niin mäkin näin. Hei tässä on tää vittu tää. Hei. Tästä me ollaan tullut sisään joskus. Joo, hei kato tää vittu. Mä pelleilin tän kanssa viimeksi vittu kun olin täällä. Mä tyyli jätin sen vittu tähän tälleen. Äsken jumalauta vittu. Tosta me ollaan tullut sisään. Holvis läpi. Me ollaan tullut päästä. Vittu kun tää mun kamera on niin paska, niin tästä ei koskaan mitään, kun tää on niin vitun pimeätä. Tiedätkö tästä ei kaupasta kiinni? Niinku... Jyräntää, ettei vittu varastaa mitään. No. Voitko kamerat täällä oli niin paljon kiinni? Niin. Ja tääkin mäkin Oi vittu vaan säke. Eikö mä äänet kuulu tuolta ulkopuolella? Vittu, jos tänne tulee. Aloo? Ei saisi kuunnella mitään. Lähde joku poliisi ja huutais täällä, että poliisi. Onko täällä joku muu? Vittu. Meillä on vartioita.
tossa on reikä siinä vitun katossa, se tulee aina siitä. En uskalla, mitä jos... Täällä on vittu. Mitä? Mikä? Niin. Tuolla lentää lintuja, tuolla siellä on se vittu reikä, siellä lentää lintuja. Vittu tää kyllä kummahtaa, silloin ei kummahtanut yhtään, silloin ei tapahtunut yhtään mitään, jumalauta, tää nyt pelottaa. Kontentta, minä vittu katsotaan. Ollaan 200. Jos se on ihminen, tai niinku joku vakka. Ei se vastaa, ei tiedä. Ei, jos se on joku muu, se on joku meidän kato. Niin sitä ei ole järjestää. Niin me tehdään silleen jotain. Minäkin on teräaseiden kato. Ne on. Vittu ois ottanut. Ei kato. Tässä on numero 13. Jumalauta, meille käy huonosti tää. Täällä lentää nyt vitu. Minä voisinkin mä nyt sen tiedä. Täällä on muuten näitä mitä vittu? Täällä on. Silläkin on todetaan täällä. Tai Otsalaan. No, eikö sä puhelun? Lintuja. Vittu mä säikähin noit vittu. Ne on variksia. Kiinni me oltiin täällä. Sen takia me on käyttämässä. No ei varikset. No. Niin? No. Ne hyökkäs mun kaverin kimppuun. Oi, Se sai kauan käydä siinä. Sen takia me ei ole käyty täällä sen jälkeen. Ja kyllä mäkin käytiin tuolla, siellä on lintuja, näet tältä puvulta kyllä enemmän kuin varikset vittu. Niin kyllä on mitään puhuja. No silloin olikin puhuja, mä en nähnyt yhtään varista, eikä kyllä yhtään. Se vaan lenteli säkki. Tää on jossain korjataan. Joo, ei tässä oo kontaktia tarpeeksi. Voidaan käyttää torstaisesti läpi ilman kameroita vaan silleen. Elää. Miten se niinku kuulostaa askeleita, mutta missä se kävelee? Kun se kuulostaa Se kävelee tiiäks niinku tossa, tuolla kulmassa. Niin. Niin siellä on heti ne liukovet ja se pääovi. Niin. Kuulostaa, jos siinä kävelee siinä vitun kävelyttäjällä. Kuulostaa tänne sisälle. No hyvin. Ei noin hyvin. Niin. Mut siinähän kävelee silloin tänne porukkaa. Miten? Mitä se on? Vittu, miten tää kuumottaa lämpöllä? Oi saatana. Niin se on tuolla. Se on tossa. Joo, kyllä mä tiedän. Nyt vois olla aikaa. Ei tässä oo mitään ihmeellistä enää muuta. Aina mitä voi tapahtua, törmätä oikein vitu. Ei se nyt mikään vartija oo. No toi nyt on vettä tossa. Joo, mut se kuulosti vähän tolle. Mut se oli vaan vitusti kovemmissa. Vittu, kui saatana. Mistä me mentiin eksuttaa?
hauska, että tässä tulee hyvä kontentti vittu. Poliisi. Sitten toi Maija on poliisi. Sitten onko se jotain uudempi? Joo, Sitten joo. on kolmas. Mitä vittua täällä? Mitä tapahtuu? Mitä vittua tapahtuu? 3 siviilipoliisia ja 2 Maijaa. Et 1 Maija ja 1 Mersu. Jumalauta. Mitä vittua se on? Häh? What the fuck? Me käydään katsottaa kulmaa sitten. Ne ei tuolla nyt voinut vittu ketään siis. No on vaan tänne käydästä. Me vielä. Ei tossa. Niin tässä nyt tässä seurassa. Mut ei, miten vittu se voi kuulua sinne, kun... Kyllä vähän silleen kuulosti silleen vesitipuolta, mutta oli niin vittu lujaa. Mutta on se kolmi lujaa, sit kun oli semmoista tämmöstä. No koko vittu kävelee tolleen. Ei sit tuu sellaista kävelystä. Normaalista kävelystä tollasta. Mitä, kyllä mä olis kuuluu se ääni. Niin. Niin sit me tiedetään, että se ei voi olla kukaan. Niin. Se kuulostaa jotenkin semmoset niinku... Niin se on semmoisesta kävelyltä. Niin se on niinku... Vähän niinku vesitipa, mutta se oli liian lujaa. Niin se oli liian luja. Se pysähtyi ja sit se välillä taas jatkui. Niin. Ja kun meitte siellä oli lintut, poikalintut, joka tää liikoo ääni. Ja ottaa huomioon se, me liikuttiin aika lailla samalla lailla kuin ne äänet. Kun me pysähdyttiin, se ääni kyllä kuului. Ja sitten hetken päästä muuten pysähtyneen, se ei enää liikkunut. Tai kuului. Lähdettiin vähän kävelemään, puolautettiin jotain, sarku taas. Niin, mä en niinku en tiedä. Kun sehän kuului vaan silloin, kun me pysähdyttiin. Silloin kun me liikuttiin, sitä ei kuulunut ollenkaan. Niin. Ja kun me pidettiin sellaista samaa ääntä, että me ei kuultu sitä. Tai sitten ne just liikku samalla. Niin. Ei tässä ottaa vitu epäilyttävästi kyllä. Mut jos tuo sama ääni kuuluu torstaina, niin sitten me tiedetään, että siellä ei todetti olla sitä ääni. Ei se käyty saa suoraan. Hetken, me se tuli tää Prisma tonne. Se meni tossa silloin. Sitten se kiersi meidän perästä tänne. Sitten se meni takas Prismalle. Niinku mitä vittua? Miksi se vaikkapa? No iloinen, ettei se lähtenyt meidän perään vittu. Ihan niinku se epäilyttää. No vittu oikein, no joo. En ois kyllä ihmeteltiin, jos ois saatana lähtenyt perään. No niistä mäkin mietin, jos on vittu nähnyt, kun me mennään tänne jostain. Se on jäänyt oottaa sielläkin sillalla, että tullaan pois siitä. Tai silleen näkemässä. Mä oon pannut kuvan, mutta en mä nyt tiedä, että näyttää aika pummelta. Niin ihan vitun kummeja tää on käynyt. Eikä niillä ole mitään muuta tekemistäkään alkaa. Todennäköisesti. Joo, mutta jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää tykkäystä ja kommentteja valitettavasti pystytkö se YouTube ottaa pois. Joo. Niin mukana oli tällä kertaa, ei ollut Jake, vaan oli Tonttu. Joo, kerran. Oi vittu. Vittu nää saatana ketjut on jäätynyt tossa vittu. Jään, tuolla kun lähdet polkeen, niin vittu. No tolleen eri tasossa vittu. Tääkin on tossa tolleen menee ihan vinoon vittu. Nää niinku... Ota klippi kun mä lähden vähän polkeen. Ei vittu lähde mihinkin.